Hyvä yleisö, tervetuloa katsomaan Aarresaalta. Tämä on merirosvon näytelmä, joten kädestä, koukusta tai puujalasta kiinni pitäminen on sallittua. Esityksen kesto on 2 tuntia ja sisältää 20 minuutin väliajan. Esityksen taltiointi on sallittua. Mutta ennen kaikkea tämä on merirosvon näytelmä. Joten jos unohdit laittaa kännykkäni äänettömälle tai lentokonetilaan, se vedetään kölin alle ilman armoa. Toivottavasti ketään ei tarvitse kävelyttää lankulla huonon käytöksen johdosta. No hyvin se menee. Siellä katsomossa tuskin tulee merisairaaksi. Ja jos tulee, henkilökunta auttaa kyllä. Tai sitten ryöstää teidät. Se on aika 50-50. Nautinnollista esitystä. Jim! Mitä? Syömään! Majotalan soppaa. Siinä on ne eiliset herkkusienet. Ai ne mun keräämät. Juuri ne, etteivät mene pilalle. Voi että pilalle. Ainut asia, joka täällä menee pilalle, olen minä. Kaikki päivät täällä Lahdessa vain matelee eteenpäin. Olen niin jumissa täällä. Joo, autan äitiä Majatalo Admiral Ben Boyn kanssa, mutta ei semmoinen puurtaminen nyt kiva ole. Tuommoinen hölskyttely ja kölskyttely. David, lääkäri Lipsi, se osaa tanssia. Se osaa varmaan mitä vaan. Mutta entä minä? Tapahtuisipa joskus jotain jännittävää. Tämä on Passeli Lahti. Kapakka hyvällä paikalla. Hei, sinä siellä. Joo, Käykö täällä Bemboissa paljonkin väkeä? jonkin verran. Ei paljon uusia. Koskaan ei tapahdu mitään. Sitten tämä on Passeli Lahti juuri minulle. Kuule, autappa miestä mäessä ja kanna arkku sisälle. Yli vausia, tänne vähäksi aikaa. Haluan simppeliä elämää, simppelinä ihmisenä. Rommia, pekonia ja munia. Ja haluan katsella laivoja.
Pyydäpä joku aikuinen tänne. Äiti, täällä on asiakas! Moikka! Mitä saisi olla? Huone. Toistaiseksi. Ruoka. David, hämmennä sitä soppaa hetki. Tässä on 4 kultarahaa. Sanotte sitten, kun on käytetty, niin pistetään lisää. Jim, kiliseekö arkku? Mitä? Joo. Tervetuloa veremmälle vaan ja sapuskaa saat ihan justiinsa. Jim, tules tänne vähäksi aikaa. Joo. Pidä silmät auki tulijoiden varalla. Kerrot, jos näkyy uusia naamoja. Jos kukaan yksijalkainen tulee tänne, niin juokse kertomaan sitä minulle niin kovaa kuin kintuistasi pääset. Saat tästä hommasta 4 penniä viikkoon. Onko selvä? No niin, menehän siitä nyt. Sopa! Nomi, nomi. Onko yksijalkaista näkynyt? Ei ole. Limbo! No niin, kaikki mukaan vaan! Oi, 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 hyvä meni. Oi, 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 David, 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 David! Onko yksijalkaista näkynyt? Ei ole, ei. Karaoke! Minun oma kultani arkussa painaa, juha hei. Arkussa painaa, niinpä lähden matkaan takas tahdon armaan, juha hei. Takas tahdon armaan. Ei se noin mene. Kas kun minä kerron teille, kuinka se menee. Hurja juttu. 15 miestä arkulla vainaa. Jopa heija, rommia mulla. Niitä velkoi piru, se tahtoi takas lainaa. Juha heija, rommia mulla. Nyt se loppu. Aha, tämmönen raikas keikka tänään, rapsakka ilta luvassa, ai että sentään. Hei, Davidina! Hei, minulla ei täällä storit kesken. Puhuuko Ilon artisti siinä minulle? Onko täällä ketään muutakaan, joka lätisee päälle? Minulla on teille kuulkaa vain yksi asia sanottavana. Jos te jatkatte tuota rompijuontianne, niin maailmassa on pian yksi erikoisen saastainen ryökäle vähemmän. Kuule nyt! Älä hittovia, älä tule minulla näyttää nyt! Pistät sen puukon takaisin taskuusi. Tai lupaan kunniani kautta, että tulet hirtetyksi ensi käräjissä. Joo, ei minulla mitään puukkoa ollut. Vili, nyt on aika mennä nukkumaan. Jim, sinä myös. Mutta enhän minä. Antaa mennä nyt. Hyvät asiakkaat, pilkku on koittanut. Plus siitä ja huomiseen. Hyviä öitä. Ei minä mitään nukkumaan halua mennä. Ehdin David luulla, että homma lähtee käsistä. Oli hiuskarvan päässä ja sitten ei olisi jäänyt enää mitään. Mitä seuraavaksi aiotaan, Miguel? Otatko takaisin Livsin nimen? Kyllä mä aion Hawkinsin nimen pitää. Tyttönimeen palaaminen olisi vinkkiposioille. Ja onhan mä ollut Hawkinsonia pitkään. Onneksi Jim on auttanut kiltisti. Ei se ole sen tehtävä kannatella mua. Onhan se äiti ole. Jim on hyvä muksu. Huolehtii ja noin nuorena. Kuitenkin tässä huomenna aamulla lakasamassa omatoimisesti vaikka passit nukkumaan. Niin, meidänkin kannattaa mennä nukkumaan. Hyvää yötä, David. Yötä, Abigail.
keskipäivän jälkeen takaisin. Oi, en minä, kun suuntaa tulen vain kysymään. Oho, mikä paikka mahtaa olla kyseessä? Kaupunki on noin kilometrin Nyt, muksu, kerrot minun missä Billy Bones on ja viet minut sen luokse jo vähän äkkiä. Billy Bones, uusia kasvoja. Perhana, Doc Black. Haippa muksu meille vähän juotavaa sillä aikaa, kun aikuiset keskustelevat. Rommia, Jimbo. Mutta lääkäri Lipsi kielsi sinulta Robin. Vauhdilla nyt. Koodin mukaiset kohtelaisuudet ensin, eikö? Musta lappu. Vai tähän on tultu? Niin, eihän ole riehumaneen. Missä se on? En minä, kun kuikka olisi vailla, kun kuivattaa suuta tuollainen. Hyviin tapoihin kuuluu esittäytyä omistajalle saapuessaan. Billy, kyllä sinä sen tiedät. Ystäväsi varmaan ei. Ja kukahan sinäkin luulet olevasi? Abigail Hawkins, Beth Bowen emäntä, entisiä kuningattaren ritareita. Tosi söpöä. Ajetta ihan tunti aikaa. Soso! Pidetään katse omissa asioissa. Tuliko pipi? Tämä on minun majataloni. Porttikielto, terve menoa vai vieläkö tekee mieli? Jim, sidetarpeet. Tynnyrin takaa. Tässä on. Anna kun minä. Davidin on näyttänyt. Kiitos, Jim. Vilkaistaanpa sitten vähän tuota lavuaaria. Ei sitä siellä keittiössä, kun tätä täällä maassa. Jim, Aaresaari. Ota avain. Ota se nyt. Olet kunnon nuorukainen. Varo yksijalkaista. Muista, älä luota. Arvossa on kartta. Se on nyt sinun. Se on nyt sinun. David oli oikeassa. Onpa ärsyttävää. Liikaa rommia ja jännitystä sydämelle. Se alkoi juuri olla meille velkaa. Otetaan nyt ainakin omat talteen. Missä se avain on? Nyt ei ehdi pitämään hiljaista minuuttia, kello käy. Sulla olisi voinut käydä jotain, Jim. Käydä tosi huonosti. Mitä mä sitten olisin tehnyt? Ensi kerralla juokset pakoon taistelua. Aarrekartta. Nyt mennään, Jim. Äkkiä ovilukkoon. Sillan taakse, sillan taakse. Lukossa on. Voi taivas! Täällä on haisee savu. Onneksi me, ihanat hyväntekijät, olemme täällä pelastamassa tilanteen. Minkäs te, porttikielto nääs? Sisään. Bill on täällä. Monesta painaa. Oli varmaan matkalla pihalle, kun kuoli oven suuhun. Ruumiilla karttaa. Mutta arkku on jo auki. Menkää sinne arkulle sitten!
Tässähän on mukavan näköinen aita. Hyvää materiaalia ja vastamaailma. Tää menee hyvin kukkapenkkiin pelargonioiden viereen. Tän mä otan kotiin. Miten niin se kartta ei ole siellä? Poliisipillikön vauhtia perhana! Liikettä, liikettä! Turvallisuus ensin. Yksi kerrallaan sillä. Ei tönitä. Ja nyt! Aarresaari. Abigail, itse kun olet haavan sitonut. Ei kun Jim sito. No, se piti tänne asti. Hyvä Jim, sinä on sidottu tiukalle, kuten pitääkin. Näetkö tätä karttaa? Saanko minä avata ja katsoa? Jos nyt tikkaisit kiinni kuitenkin. Haha, Abigail, tarkoitin karttaa. No älä nyt selitä vitsiä sen kertoja. Joo, saat vilkaista. Tässähän on koordinaatit ja kaikki. Aarresaari. Ja ruksikin on piirretty aarteen merkiksi saaren eteläpäätyyn ihan metsän keskelle. Onkohan tää aita? Sen takia mä sen haavan sain. Joukko merirosvoja tuli kyselemään sen perään. Väittäisin sitä siis aidoksi. Joo, Blackin minä tunnistin. Muilla oli huivit kasvoilla. Oven rikkoivat saranoiltaan, vaikka juuri viime viikolla öljysin. No, mitä sinä haluat seuraavaksi? Uusia saranat. Majatalo ei ole enää turvallinen. Ne tyypit voi palata. Toimiiko se sinun jalkajoussasi vielä? Abigail, sinulla on jalka paketissa ja merirosvot etsivät karttaa. Meidän täytyy nyt tehdä jotain sellaista, minkä vuoksi ne eivät enää palaa Admiral Benbowille. Niin kuin mitä? Vuokrata laiva ja varustaa se palkollisilla. Antaa sanan kiiriä, mutta huolehtia, että mukaan lähtee hyvää väkeä. Silloin ryökäleille ei ole syytä ahdistella teitä, kun kartta on muualla. Ja aarteelle olisi sinullakin käyttöä, Abigail. Minä lähden mukaan! Anteeksi kuinka? Lähteä merille, Jim, ethän sä oo ikinä ollut. Se on mun kartta. No niinkö on? Billy Bones varmaan vei sen niiltä ihastuttavilta ystäviltään, jotka sen perään tuli kyselemään. Aarre on varmaan suuremman suman arvoinen, kun se tultiin isommalla köörillä hakemaan. Minä voisin lähteä mukaan. Tutkimusretki! Ja aarteella varmistettaisiin sinulle ja Jimille hyvä tulevaisuus, Abigail. Jim, selitä kunnolla, miksi sinä haluat lähteä? Uusia kasveja ja eläimiä! Davidina sanoi, että kotona ei ole turvallista. Tarvitsen vähintään 3 suurennuslasia. Älä yritä vedota veljeeni, vaan miksi sinä haluat lähteä? Tutkimusmatkailijan liipsi! Koska kotona on tylsää, minusta tuntuu, että menen sientelailla pilalle, eikä ole keittoa, mihin niitä ikinä heittäisi. Iskä on kuollut, Billy Boneskin on kuollut. Sitä paitsi olen jo tarpeeksi vanha lähtemään seikkailuun. Luikkisi varmaan ominen neuvoineni mukaan. Ihan yhtä hyvin voisin olla siellä sääntöjä noudattaen. Mitä sinä teet, jos lujakka häävyttää edessäpäin? Juoksen pakoon. Laivalla, keskellä merta. Kyllä minä jotain keksin. Tämä kuulostaa nyt siltä, että minä lähden käymään tuossa satamatoimistossa parin korttelin päässä. Minä haen huoltasi sen jalkajousen varmuuden vuoksi. Pysytte kumpainenkin hengissä tai saatte kotiarrestia.
kapteeni Alexander Smollett. Tohtori David Dipsy ja tuotuossa on Jim. Moi, Jim Hawkins! Sir, on kai paras sanoa suoraan. Minä en pidä tästä matkasta, enkä minä varsinkaan pidä miehistöstä. Alus sen sijaan näyttää varsin näppärältä. Auttakaa vähän, selittäisittekö? Ette pidä tästä matkasta. Miksi? Minut otettiin tähän tehtävään sinetöidyn määräyksin. Purjehditaan siis Hispaniolla sinne minne pitää. Se on ihan selkeätä. Mutta nyt huomaan, että jokainen kannella tietää tästä asiasta enemmän kuin minä. Jim, menitkö tässä välissä etsimään laivakokin kaukoputken kahvilasta? Tuolla kadun päässä. Se juuri. Silver omistaa paikan. Minä jään tänne sillä aikaa neuvottelemaan kapteeni Smollettin kanssa ja vaihtamaan tietoa reiluuden nimissä. Selkeis. Minä olen saanut kuulla, että purjehdimme aarteen perässä ja saan kuulla siltä omilta alaisiltani, joita en saanut edes itse valita. Aarre on ainakin väri juttu. Minä en pidä niistä. Varsinkaan, kun ne on salaisia. Ja se salaisuus on kerrottu kaikille, paitsi minulle. Olen pahoillani. Laivalainen ei nyt öhölistä. Luulen, että te ette oikein tiedä, mihin olette ryhtymässä. Tai sitten olette nimenomaan halunneet, että sana kirii kaikkien korviin. Mutta nyt kun kaikki tietävät, mutta esittävät tietämättömiä, niin tässä on elämän ja kuoleman välillä vain hiuskarvan verran tilaa. Tuo on täysin totta. Me otamme riskin. Emme ole ihan pihalla kuitenkaan. Eivätkö valitsemamme tyypit siis ole mielestänne hyviä tätä matkaa ajatellen? Minä en pidä heistä, sir. Olisin valinnut heidät mieluummin itse. Mitä te siis loppujen lopuksi haluatte? Tällä hetkellä aseita on menossa eturuumaan. Miksi? Miksei Kaiulan alle? Jotain outoa siinä on, että niitä on keskitytty viemään kelloon. Parin sankarin haluaisin myös laittaa vaihtoon vielä kun ehtii. Niin ja Aaresaaren tarkka sijaintikin auttaisi. Tai no. Laivalla on edetty pelistä jo sen verran, että juurot koskevat varmaan tätä aluetta täällä. Oho, no on tosiaan hölistys. Jep. Asian olisi pitänyt pysyä salassa. Kapina on siis todennäköinen. Älkää nyt panko sanoja minun suuhuni. Yksikään kapteeni ei lähtisi tälle matkalle, jos odottaisi kapinaa jo satamassa. Siksi me myös vaihdamme väkeä vielä kun ehdimme. Minun työni on olla vastuussa siitä, että kaikilla on turvallista. Tämä aarre herättää myös vääränlaista huomiota. Minusta tuntuu, että joillakin avainhenkilöistä on paha taikeen ihmisissä. Happy hour loppuu kohta puoliin. Muistakaahan maksaa laskunne tiskille. Yksijalkainen tyyppi. Satriina rakas. Kiitos. Yhdessähän tässä ollaan. Niin ollaan. Lähdön kaipuun. Kehoa pakottaa. Ei rauhaa saa, jos on jouteen. Levoton kuin merimielein on, vaan tiedän, kun myrskyä minä voin hengittää. Linnut vaienneet, vesinsä kaikonneet.
ne uutta kuin minäkin. Myrsky nousta saa vihdoin. Loppunumeron aika. No niin, etten sanonut. Tätä te olettekin jo odottaneet. Kielen salaisten ilmojen skailee mulle viestiin. Pilvet koodan seikkailua eteä kas myrskyä minä voin hengittää. On liikuvainen. Antaa mennä vaan. Me siitä kaikoneen. Ne pelkää vaan minä en. Myrskyneessä tanssien. Nostakaa malja takaa. Itse koseen soi riemuiten, kun lähdön hetki on. Myrsky kun soi, tanssin liittyä vain ilmeistä vaan. Täällä kaiken on ja kanssa sun myrskyn silmään astuu. Ei tuo kokki nyt niin paha voi olla. Oh! Duplet! Merirosvo! Apua! Ottakaa se kiinni! Mitä sinä Penska sanoit, kuka se on? Duplat, merirosvo, joka murtautui meidän perheen majataloon. Ja minun kahvilassani. Ei kai kukaan ollut hänen seurassaan, Sabrina. Ei, tilasi yksin rommia pöydässä 3. Hyvä niin. Jos joku hänen kaltaisessa kanssaan olisi, ei saisi tänne jalallaankaan astua. Mutta Alice lähti sen perään ja Alice juoksee kuin ajokoira. Se Dumpla ei kauas pääse. Duplat, mutta ei sillä väliä. Dumpla, ei kyllä sano mitään. Ihan minun kahvilassani. No mutta kuka sinä olet? Jim Hawkins, minut lähetettiin tänne hakemaan laivakokkia Hispanialle Silveriä. No sehän olen minä. Tarvikas silmät sinulla noin nuori kuin olet. Huomaat mädät omenat minun pöydistäni ennen minua. Ai etteis olisi vielä matruusi. Mutta nyt saa tällaisen klapin kanssa klenkata. Olisi Dopblack saanut sen minä sanon. Maksamaton lasku. 3 rommia paha minun perikköön, minä ihan unohdin koko laskun. John, kyllä sinä olet hyvä merikarhu. Älä huoli puujalasta. Eikä me koukaan mennä 3 rommista. No niin olenkin. Nyt kun laivakokiksi lähden taas. Mutta Jim, sinä olet kelpo tyyppi. Ruvetaan tekemään lähtöä. Sabrina rakas. Nähdään sitten parin viikon päästä. Ikävä tulee. Mutta palkan perässä sitä on joskus pakko mennä. Palkka! Onko tuo sinun mokkaaja? Wow! Se on Flint. Selvinnyt merillä pidempään kuin yksikään merenkävijä. Se on nähnyt kaiken.
Verraton vahtikoira se on. No mutta Jim, näytäpä tietä, niin mennään. Tuonne suuntaan. No niin kaikki, hoidetaan hommat kunnialla kuntoon. Viinaskaapin avaimet ovat toistaiseksi vain minun hallussani, enkä halua, että niitä pyydetään ilman pätevää perustetta. Eikö jano kelpaa? Hyvin hauskaa, Hans. Ei kelpaa. Lisäksi haluan, että jokainen hoitaa omat tehtävänsä tunnollisesti. Jos pestiksi on merkattu köysien tarkastaminen, niin se tarkoittaa sitä, ettei niiden ohi kävellä vain kerran, vaan köysistä vedellään päivän mittaan ja katsotaan, että ne pitävät. Jos pestiksi on merkattu etukannen luuttuaminen, niin haluan, että luuttaja ottaa tehtävän sydämen asiaksi. Nyt joka ikka hommiin. Trudy, sinulla on valvontavastuu ruorissa. Ei auta muuta kuin kääriä hihat. Seikkailu tästä vielä tulee. Hyvin sanottu. Otappa tästä karkki. Sillä olet kelpo kokki silmään. Karkki! Sammi, sinulla ei ole edes paitaa, jonka ihoja voisi kunnolla kääriä. Mutta ota siitä nyt. Kunnon annokset murkinaa syödään parin tunnin kuluttua. Minä menen nyt tuonne kyökin puolelle varmistamaan, että sitä tulee riittämään. Sammy ja Blanky, auttakaa noiden varastoon matkalla olevien laatikoiden kanssa. Nestor Kraus, kiipää märssykoriin ja raportoiminen ruoriin. Apples, avaa yläpuria. Oho, haistatteko? Se olisi kuulkaa tauon paikka. Liukuvasti ruokailuun. Pidetään tärkeimmillä pisteillä koko ajan joku. Minä tulen vapauttamaan sinut ruorista, Trudy, kun olen saanut itse syötyä. No joko se kelpaa? No sähän olet ollut reipas. Missä on pitänyt pienen tauon? Osaatko sä Hawkins miekkailla? Äiti on entinen kuningattaren ritari. Oho, otappa siitä sitten vähän sapelia. Edgard! Näytäpä mitä löytyy. Ha! Ha! Aika hyvä. Mutta osaatko sä tätä? Ha! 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 Oh. Oho, saako noin muka tehdä? Tämä on itsepuolustusta, mutta siinä ei mennä sääntökirjan mukaan, kun on henkisessä. Huomenna uudestaan. Saavuusta murren kiitämään. Hoja, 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 leri, allera. Hispaniola nimeltään. Hoja, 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 allera. Se aallot aalto kuin vettä vaan, ei laivaa vertaista olekaan. Et löydä laivaa vertaista. Hoja, hoja, leri, allera. No näytäpä. Ha! Ha! Ha!
kykyä miekalla. En. Äiti on aina sanonut, että jos aseet vedetään esiin, niin oma pää vedetään paksuimman mööpelin taakse. Aika hyvä, kelpo neuvo. Tai eikö sinusta pitänyt tulla seikkailija? Joo. Osoitatpa minua tällä pussilla. Oho, katso! Oho, se on Silver. Tää liikkuu kaksijalkainen. Saanko minä kokeilla? Fuck! Uudestaan! Kuolit jo! Fuck! Uudestaan! Eiköhän tämä ja kohta riitä! Vielä kerran, tohtori. Usko pois. Antaa tulla, Jim. Pam! Pam! Oho, Sabrina! Mä tein sen! Mä tein sen! Taikka Davidilla mä tein sen! En epäillyt hetkeäkään. Sinusta toden totta on ritari Ventä, Jim. Pakko mennä, että meidän siellä tulla avuksi, mutta hyvää työtä. Ja toisessa tilanteessa varmaan tulisitkin. Kiitos Davidena. Tuo kutsu on jotain ihan muuta miksei. Niin tosiaan on parhaasta päästä. Olisikohan sitten pikaiset kierrokset Chris vai Baggia? Ai, tehkää tilaa mestarille. Minähän en sitten putoa. Swish, bang. Onko mulla nälkä? Omena! Yes! En minä. Flint oli silloin kapteenina. Minulla oli tämä puinen kiinto niinä päivinä, että toimin perämiehenä. Ne oli niitä aikoja, kun purjehdittiin maailman ääriin ja palattiin entistäkin rikkaampina. Oho, Flint oli aika hakatyyppi. Purehdin minä lipunkin alla joskus. Silloin tienasi 900, Flintin alaisuudessa 2000. Onnenritarina. Se ei ole huonosti. Ei niin. Ei pysty yksin sormilla, eikä edes varpailla laskemaan. Toiset meistä laskee päässä. No mutta kuule Blanky, sinä olet nuori, mutta terva päästäsi. Minä näin sen, kun vaan katson sinua, ja siksi puhun kuin aikuiselle. Tämmöinen on onnenritarien kohtalo. Eletään kovaa elämää, mutta syödään ja juodaan kuin kukot. Matkan jälkeen taskuissa monta sataa puntaa enemmän, eikä mitään hiluja. Mutta eikö kaikki entiset rahat ole mennyttä? Uskallatko John muka näyttää naamaisi Bristolissa tämän jälkeen? Missä sinä luulet, että minun rahani ovat? Pankeissa, kahviloissa ja varmaan sängyn patjan alla. Oli varmaan vielä silloin, kun Ankkurit nostettiin. Mutta Sabrina on kerännyt kaiken talteen ja laittanut kahvila kaukoputkenkin myyntiin. Sinä luotat vaimoasi noin paljon. Onnenritarit luottavat toisiinsa vähän. Se on järkevää, tekevät siinä oikein, mutta Sabrinaan minä luotan ja hän luottaa minuun. Tietäkää se, että näillä laivoilla toiset pelkäsivät Flinttiä, mutta Flint itse pelkäsi minua ja oli samalla ylpeä.
Niin kovia tyyppejä meidän ole hetkeen nähty kuin mitä Flintin merenkävijät oli. Pirukaani olisi niihin kyennyt luottamaan. Aluksi minua kyllä epäilytti liittomukaan, mutta ei enää. Siinä teet fiksusti. Niin teet, mutta ei me muuta ollakaan kuin fiksuja. Tervetuloa onnenritarien rengiin. Kelpaat vielä keulakuvaksi, jos jatkat noin nohevasti. Tervetuloa! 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 Niin on ok, mutta vielä on muutama pää käännettävänä. Kuule paistinkääntäjä, kauanko meidän pitää vielä raataa Smoletin nappuloino? Kuule isi, sinun päässäsi ei ole paljon kehumista, eikä ole koskaan ollutkaan. Mutta sinulla on korvat, niin kuuntele nyt kuin minä sinulle sanon. Sinä nukut keulan puolella ja pysyttelet selvänä, kunnes saat luvan muuhun. No, ei minä tuohon vastaan väitä. Kun kysyn, että koska? Milloin tapahtuu? Viimeisellä mahdollisella hetkellä. Olen ajatellut, että Aarkin löydetään vielä hyvässä hengessä ja saavat tietämättöminä kantaa se meille tänne laivaan. Laitan Smolletin purjehtimaan puoliväliin takaisin, ennen kuin olisi minusta sopiva aika iskeä. Ja kävelyttää ylimääräiset lankkua pitkin mereen. Mutta onko silloin enää mitään jaksamista pitkän matkan jälkeen? Parasta olla. Mutta kyllä minä teidät hoppuhousut tunnen. Haluatte heti huomenna ryykyt rommia yli huomenna hirteen. Mutta arvaa monesti, kun minä olen nähnyt laivan uppoamisen, kun on liian nopeaan toiminut. Sinä olet John Saarnaaja. Mutta oli niitä muitakin, jotka osaa johtaa ja lukea karttaa. Sekä pitää hauskaa. Ottaa ilon irti elämästä. Niin, missäköhän Duuko nyt jää? Missä? Tai Flint? Tästä neuvotellaan vielä lähipäivinä. Kärsimättömiä aletaan olla. Minä myös. Kyllä me isketään ensin. Mutta vasta sitten, kun ne sitä vähiten odottaa. Ja kun sen aika on, niin minä olen ihan yhtä lailla soittamassa sapelia. Kyllä minä sinun luotan. Mutta muutama körmy on vielä pään kääntämisen tarpeessa. Maissa ehtii hyvin. Kapteeni Smollett! Kapteeni Smollett! Kapteeni Smollett! Meidän pitää jutella. Davidin on myös. Selvä. Milloin? Kohta. Kun muut syövät, järjestä meille tilaisuuden. Miehistö! Tämä on ollut pitkä matka ja puoliväli häämöttää. Tuntuu siis reilulta päätökseltä keventää vähän omia kantamuksiani. Saatte tänään ottaa muutaman maltillisen maljan päivällisen aikaan. Ja sehän on ihan kohta. Oivallinen kapteeni kerrassaan. Otetaan pari hurraat sille. Hurraa! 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 Tomua! Tipsi, te voisitte tulla hajuttaa nauttimaan lasillisen kanssani. Niinkö? Mielelläni. Mennäänkö? Mennään. Kauheasti keikkuu tämä laiva. Juu. Sisään, Hawkins. Mietpä Jim, mikä mielessä? No, kaikki alkoi siitä, kun kipusin hedelmätynnyriin.
sellaisia uutisia. Joo, sillä lailla. Minä en ole koskaan kuullut joukkiosta, joka hautasi kapinaa näyttämättä siitä mitään ennenmerkkejä. Yleensä kuka tahansa, jolla on silmät päässä, pystyy nähdä saamistaan mulkaisusta, millaista vehkeä on meneillään. Kapteeni, luvallanne sanoin, kysymys on Silveristä, merkittävä tekijä tässä sopassa. Niin. Hän on niitä liiankin hyvä keittämään. Mutta meidän on jatkettava matkaa, koska jos he aavistaisivat mitään, kapina alkaisi heti. Lisäksi meillä on siellä vielä aikaa. Eli kun saari on löydetty, tai hyvät änkyrässä ja... Voi. Voimme varmaan olettaa, että viinoskaapista löydetään muutamia juomia tämän päivällisen yhteydessä. Meidän puolellamme on tässä vaiheessa ainakin 7. Ja merenkävijöiden joukossa taisi olla vielä kunniallisia tapauksia. Luultavasti ne, jotka minä palkkasin annettuani muutamille potkut. No, isi Hansonsa uudempaa saapumiserää. Perhana. Ajatella, että tällaisessa tilanteessa nyt ollaan. Niin. Ja kahakka voi alkaa missä vaiheessa tahansa. Pysytään hereillä ja koitetaan hissuksen havaita, ketkä käyvät Silverin tai Hansin kanssa pidempiä keskusteluja ja ketkä puhuvat eri kuppikunnissa. Ei ainakin 4 me tiedämme varmoiksi onnenritareiksi. Merirosvoiksi Jim. Merirosvoiksi. Ja heitä on varmasti useampia. Maata näkyvissä! Kiitos, Rose. Kaikki asemiin! Redwood, voin nyt hoitaa ankkurin, kun pääsemme perille. Hei Minit, anna Redy hoitaa. Homma selvä. Ei vielä. Ei vielä. Juuno ei ainakaan tuolla. Siihen. Ankkuri taas! Kohta tarraa! Tarraa! Niin, ankkuri saa otteen pohjasta. Ahaa, aivan. Pieni nykäisy kuuluu asiaan. Kapteeni Smollett. Silver, Nyt kun on päässeet maihin, olisi varmaan viisasta tarkistaa kartasta vesilähteen sijainti, jotta saadaan puhdasta vettä tuotua laivalle. olette oikeassa. Ottakaa 2 soutuvenettä ja tarpeeksi ämpäreitä. Voitte itse valita seuralaisenne. Tämä selvä. Saisinko nähdä kartan? Toki, tuossa on Näyttäkää. kopio. Merkitsin siihen kaikki tärkeimmät sijainnit, paitsi tietenkin aarteen sijaintia, joka on edelleen vain minun tiedossani. Ymmärrän kyllä. Vaikuttaa oikein viisaalta pääkseltä. Aiotte varmaan itse käydä maissa. Vaikka minulta jalka puuttuukin, niin kyllä minä karttaa osaan lukea. Kaikille ei ole sitä taitoa suotu. Ei ole, ei. No mutta tyypit, otetaan 2 jollain ja haetaan puhdasta vettä. Tulkaa nyt ainakin te sieltä minun mukaan. Jää sinähän tänne. Pistän pääni panteeksi siitä, että saaralta löytyy vaikka minkälaista tautia ja myrkkykastia, joten koittakaa pitää kädet taskussa ja etäisyyttä saaren eläimiin. Tämä selvä, kiitos. Kun pääsemme maihin, niin pidetään pieni juttutuokio ja suunnitellaan tähän lisää ennen kuin kukaan pyytää minnekään. Tulkaa. Perillä ollaan. Tulkaa tänne piiriin kaikki. Hopi hopi. No niin, ystävät. Suorin sanoin. Kapina. Se on lähellä. Jim! Adata! Menkää te muut tuonne. Truudi, tule sinä minun mukaan. Jim!
pantu kartta tuo. Oja hoija, hoijalle, rialle raa. Vie kartta suuren aarteen nuo. Oja hoija, hoijalle raa. Kivet kalliit, kullan ja hopean. Voimme löytää aarteen rikkaimman. Et löydä aaretta rikkaampaa. Oja hoijalle, rialle raa. Nuo tuimat rosvot miehistön, oja hoija, hoijalle, rialle raa. Voi tyhjiks tehdä pyrinnön, oja hoija, hoijalle raa. Polvot kasvot ivaillen juonien, joko häijyin viedä voi aarteen, et löydä jommoa häijympää, oja hoi, hoi, hoijalle raa. Liikkumatonta maata jalkojen alla. Yes! Jim! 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 Oletko täällä jossain? Jim! Se muksu on varmaan jo kaukana. Kuulet, Ruudi. Sinä olet minulle arvokkaampi kuin pussillinen kultaa. Sen saat uskoa. Jos sen pitäisi sinusta, niin luuletko tosiaan, että olisin koettanut varoitella? Asia on valmiiksi päätetty. Saat pitää pääsi, jos liityt onnen ritareihin. Mihin minä joutuisinkaan, jos muut saisivat kuulla, että en ole saanut sinua mukaan. Silver, olet vanha, kunniallinen, rohkea ja kohtelias. Ja sinä sanot minulle, että menet tuollaisten roskien mukana. Sinä, kaikista maailman tyypeistä. Sähän voisit itse voittaa puolta takaisin. Mikä toi? Tuo taisi olla Alan. Alan rauhainen sielullaan. Hän oli kunnon tyyppi. Ja Silver, sinä olet kauan ollut minun kaverini. Mutta et ole sitä enää. Tapakaa minutkin, jos täytyy, mutta minä en teitä tottele. Minä kun niin toivon, että olisit halunnut meidät. Silver, sinä tiedät, että... John. Kumpa olisit valinnut toisin? Kuka siellä? Ethän sä olekaan namulaisinkaan. Vai ootko nähnyt vuohia täällä päin? Kuka sä oot? Valehtelevatko vanhat korvani? Sehän puhuu. Et kuitenkaan ole vuohi valeasussa. En oo. Ootko ihan varma? Sano nää! No enkä sano. No se vuohikin sanois, jos sillä olisi valeasu. No eikö se sanois mä, kun ei se osaa mitään muutakaan sanoa. No nyt sä sen sanoit. Ja paljon muuta. Sä oot viekas vuohi. Mikä sun... Mikä se on? Nimi on? Sun vuoro ensin. Mä oon... Niin... 3 vuotta ollut täällä ilman ketään.
Ajatellut vanhaa äitiä. Mut sä oot varmaan 3 vuotta niin et ollut vielä syntynytkään silloin, kun mä tänne jouduin. En mä oo 3. Mä alan nyt kuule luulla, että sä et vierasvuohi ole vuohilaisinkaan. No, en oo kun ihan ihminen ja laivalla tulin. Lääkäri Lipsiin kanssa. Laivalla? Ei olisi juustoa mukana. Juustoa. Niin juusto! En oo 3 vuoteen saanut. Hei, se oli. Mikä? Mun nimi. Juusto! Ei, en minä juustoa ole, vaan Benkan. Älä nyt minua syö. Benkan! Niin, se olen mä. Benkan! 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 On Benkan saaren valtias, kuningas vuohien. On huvinaani leikit ylkäiten pelikaanien. Tuo pelikaanien, tuo pelikaanien. On oppinut täällä sen taidon, mä miten saan tuodakseni maidon. Saan kostessain vuodestain kiinni, sen lypsän ja hiittelen niin. Sen lypsän, saan maidon ja hiitän. Saan juostessain vuodestain kiinni, sen lypsän ja hiittelen niin. Sen kiittelen niin, sitä kiittelen niin. Mutta kuka sinä olet? Jim Hawkins. Ole Jim. Eihän se ole Flintin laiva, ei. Ei, mutta siellä on tokkukaja, jonka nimi on Flint. Se on John Silverin lemmikki. John Silver! John Silver! Sä oot tuonut tänne John Silverin! Se on merirosvo. No ei minä! Sä et saa kertoa sille, että Benkan on yhä elossa. Et missään nimessä vuohia oot vaan nähnyt. Jos John Silver on elossa, niin mä oon kohta kuollutta kauraa. En kerro. Ei olla enää väleissä. Se on hyvä päätös. Mukava tyyppi, mutta jotain muuta kuitenkin. Luulee, että se hymyilee, mutta siinä on vuohi haukkottuna. Se paljastaakin hampaat. Onks sillä vielä hampaat? Mulla ei oo enää kaikkea. Hakan paikka. Sillä on. Sulla tosiaan ei. Kuule, Jim. Mä olin Flintin laivassa silloin, kun se aarteen kaivoi tänne maahan. 6 isoa äijää kantoi arkkua. Oli maissa viikko. Sitten yhtenä päivänä Flint palasi laivaan ilman yhtäkään mukana. Kukaan ei tiennyt, mitä oli tapahtunut ja miten se oli saanut ne 6 körmyä lahdattua. Meidän erämies Billy Bones oli ihailettu. Eikä nyt silloin. Billy Bones. Se oli meidän perheen majatalossa. Siltä mä sen kartan sain. Ai sulla on kartta jossain? Mulla ei ollut. Sanoin, että etsitään ilman, mutta ne muut vaan antoi aseen ja lapion ja purjehti pois. Oon ajatellut vanhaa äitiä. Miten hyvin se mut kasvatti ja aina välillä etsin aarretta. Mulla on muuten venekin. Ai jaa. Mä oon tehnyt sen omin käsin. Pahat tyypit ei osaa venettä tehdä. Mä voin sitä lainata, jos se sun mainitsema lääkäri tulisi vähän vilkaiseen vanhaa Benkania.
Katsohan! Mikä tuolla noin näyttää? Ei ollut vuohi tuo! Se oli tykki. Nyt on taistelu varmaan alkanut. Pidän lääkärin ja juustot mielessä. Vasemmalle puun päässä piiloon! Jos joku kiva toisi mulle juustoa, niin se olisi ihan jees. Ei se olisi ilvenä ainakaan. Tuossa minä jouduin ekan vuoden tappamaan. Vanha oli. Ei saanut enää maitoa. Nyt ei hallita! Nyt juostaan! Touhukaa just näin, koska kohta meillä ei jalkailijoilla juosta! Minne me mennään? Tuonne noin! Tuolla pitäisi olla suojaa! David, mä löysin tuolta metsästä sellaisen tyypin! Mikä ihme tyypin? Bengan, ollut Flintin laivassa töissä ja ollut 3 vuotta yksin täällä saarella. 3 vuotta yksin täällä. Joo, ja se vähän näkyy. Mut sillä on vene, jota se lupasi, että se voi lainata, jos sitä käydään vähän katsomassa. Lipsu voi käydä tuota Benganen katsomaan vähän myöhemmin. Nyt on vielä tuli hännän alla, mutta ei nuotiossa. Minä kartoitan tämän sojan ympäristön ja mahdolliset suunnat, mistä vihollinen voi tulla. Kohta olisi ruokaa. Minä käyn nyt siellä katsomassa, josko löytäisin veganin. Katsottiin, että mullekin riittää. Juu. Jim syö ensin, sitten Red Ruth. Minä katson sillä välin, ettei tule yllätyksiä. Neuvottelulippu. No niinpä tietysti. Ei nyt tänään ole pyykkipäivä. Teidän pysyisin vähän siellä kauempana. Taas saitte välimatka pienelle sananvaihdolle. Pistele Sami alas. Eikö kapteeni päästä minua sisään? Ei päästä. Kai mä sitten istahden tähän. Saatte auttaa ylös. Mukava paikka teillä täällä. Varmaan on Jim ja Livsey seurana. Onnellisena perheenä saman katon alla. No niin taitaa olla. Oliko sinulla jotain asiaakin vai miksi muuten neuvottelut vaan iloisesti liehuisi? Toden totta, kapteenis mulle. Joku teistä on näppärä käyttämään sorkkarautaa muiden nukkuissa. Vähän minä säikähdin, että mihin oli ruokaa ja aseita kadonnut. Ja yksi pää vähemmän. Vartijaa ei löydy. Mitä vartijaa? En minä ketään käskenyt varasten eteen niitä vartioimaan. Mutta joku tohveli, joka minut näki ja yritti peituta, on nyt nukkumassa kalojen kanssa. Hismanen oikein keveri, kun sellaista vartijasta päästiin. Teillä on ruokaa ja aseita. Meillä ylivoima. Teillä on karttaa, me haluamme aarteen ja hengissä kotiin. Neuvottelemanhan tänne tultiin, eikä minä olisi halunnut, että teille tapahtuu koskaan mitään ikävää. Nänkää pitkin. Shh. Tuommoiset puheet eivät tepsi minua. Me tiedämme tasan tarkkaan, mitä te olette tehdä, mutta ei sen väliä. Sillä kuten tekin tiedätte, te ette pysty toteuttamaan teidän suunnitelmaa. Minun puolesta voitte painaa kauas. Vaikka Lappiin joulupukin syliin istumaan ja viemään koko tämän saakelin saaren jupakan mennessänne. Siinä kuulit, mitä minä ajattelen. Kuulkaa, te annatte minulle kartan, jonka avulla löydämme aarteen ja lakkaatte rikkomasta kalloja. Jos teette sen, me annamme teille 2 vaihtoehtoa. Joko voitte tulla meidän kanssamme laivalle heti kun aarre on nostettu kannelle, ja minä vakuutan muille, että teidän henkenne säästetään. Tai voitte jäädä tänne. Me purjehdimme pois ja lähetämme jonkun hakemaan teitä. Parempia ehtoja ette voi olettaa saavanne. Ette totta tosiaan. Siinäkö kaikki? Ja jos ette annettujen vaihtoehtojen välillä pysty valitsemaan, niin minä valitsen puolestanne 3, jossa näette vain musketin kuuluja. Hoi miten lumoavaa. Kuuntele nyt mitä minä sanon. Jos tuotatte jokainen yksi kerrallaan nätisti, niin me pistämme koko porukan rautoihin ja päästämme oikeuden kuultavaksi. Mutta jos ette sitä tee, niin minä, Alexander Smollett,
ja ystäväni täällä vastatamme Silt ja kaikki merirosvosi kuolemankiljenä Maranan postin postilaatikkoon! Vaikka sinne ei ilmassakoilla toivottaisikaan. Te ette löydä aaretta. Te ette pysty purjehtimaan laivalla, sillä teissä ei ole ketään, joka siihen pystyisi viinaskaapin ja ruokakaapin tyhjentämisen jälkeen. Sinun laivasi on lujasti ankkurissa, Silver. Nämä ovat viimeiset ystävälliset sanat, mitä minulta kuulet. Minä ammun sinut ensi kerran, kun kohtaamme. Jättäkää laiva! Auringonlaskussa nähdään. Kuka auttaa minut ylös? Varmaan tuo ystäväsi Sami, jolla on hyvin heiltä tutut alushousut. Mistä jäin paitsi? Alushousuista. Jaa, no onneksi minä en sellaista perusta. Onko sitten ruokaa nyt jossain? Juu, otetaan purtavaa. Tässä on vielä iltaan asti aikaa ennen kuin alkaa tapahtua, jos tuolla Silverin sanojen uskominen. Syödään ja pidetään silmät rannan suuntaan. Minä löysin Ben Gunnin. Sanoin, että voi auttaa meitä yöllä. Päivällä on liikaa silmiä hereillä velin aikeiden varalta. Se on hyvä kuulla. Kerro tarkemmin myöhemmin. Minä en usko, että vasta illalla alkaa tapahtua. Silver on satavarman selkänpuhuttaja ja valehtelija. Tehdään nyt niin, että sovitaan vahtivuorot ensi yöksi. Pidetään yhtä. Kavereista huolta. Jim. Hetki. Sillä välin kun puhun Jimin kanssa, tarkastakaa aseet. Jim. Hyvää työtä. Se väärys, että joudut tähän jamaan. Pidetään aseet. Tulitko ajatuksestasi, Jim? Ensin ajattelin, että nuo tuolla ovat tuttuja. Vietettiin aikaa laivalla. Mutta sitten tajusin, että nuo tuolla eivät ole ystäviä. Koska he eivät näyttäneet todellisia kasvoja merimatkan aikana. He ovat tuntemattomia, mutta usein kohdattuja kasvoja. Tietäisipä joku, miten voisi nähdä toisen sydämen, mutta ei siihen voi. Ei voi muuta kuin luottaa ihmisiin. Jos ei luottaisi, meni siitä ihan rikki. Ja on suuri sääli, kun sydän lopulta paljastuu pikimustaksi. Hengitellään vaan, niin me selviämme tästä kyllä. Toden totta, Blair. Kun sulla tosiaan nousee. Hyökkäillä näkösuoja etu. Nyt kaikki valppaana. Tämä kaikki on mieletöntä. Kerta kaikkiaan mieletöntä.
Väliaikaa 20 minuuttia. Kahvia, mehua, leivonnaisia. Niin hyvä, että kuolleetkin nousee henkiin. Nuoremmille merirosvoille on ohjelmaa lavalla. Mitä minä voin tehdä, kun minä, Pelkuri, jätin ystäväni vaaraan ja juoksin pakoon? Ethän levolle käy. Ole rohkea sydän, vaikka yöt ennättäy. Ole rohkea sydän, ole rohkea nyt. Omaa ääntäsi kuule, ei se ole särkynyt. Pitänyt ajatella. En voi jäädä tähän makaamaan. Hispaniola, sinne minä menen ja vedän merirosvolipun alas. Baconi mene! Jos olisin sellaisen tehnyt ja piilottanut, niin minne? Johonkin, missä on suojaisaa. Lähden rantaan. Hyvä yleisö, pidetään pieni tauko sateen vuoksi. Mitä minä voin tehdä, kun minä, Pelkuri, juoksin pakoon ja jätin ystävät vaaraan? Hispaniola, sinne minä menen ja vedän merirosvolipun alas. Baconin vene, jos olisin sellaisen tehnyt ja piilottanut, niin minne? Lähden rantaa, johonkin missä on suojaisaa, eli mieluummin Lahteen kuin Niemeen. Ja jonnekin sellaisen kohtaan saarta, mistä pääsee vesille ja moniin eri suuntiin. Suojaisa kaislikko.
haltuuni. Jim! Ja ohimennen sanoen, en voi pitää tuota lippua, joten otan sen nyt alas. Voit sillä sitoa haavasi, mutta mitä minä siitä hyödyn? Minä ajattelen, kapteeni Hawkins, että sinä haluat päästä mahdollisimman pian rantaan tästä ankkurin ympärillä pyörämisestä. Sellainen alkaa älyttää nopeasti. Minä haluan Pohjois-Polkamaan. Autan sinut vaikka Karibian lomalle. Jos nyt autat, minua on kolos. Minulla ei taida olla paljon vaihtoehtoja. Menepä ihan ensimmäisenä nostamaan ankkuri. Nostamaan. No sitten vaikka katkaisit sen tuolla mielessä. Kuule Jim, tämä Hispaniola on pahan onnen purkki. Tällä laivalla on kuollut jo moni. On mennyt monta reissua yli laidan sen jälkeen, kun lähdettiin Bristolista. Ja sen riskin minä otan, että kuolleet kumpikin. No yhdessä asiassa voimme ainakin olla samaa mieltä. Nyt kun ei ole ankkuriakaan, sinun on pakkopää auttaa meidät rantautumaan. Hyvin sinä neuvottelet. Käännä ruoria oikealle, niin laiva kääntyy paavuuriin, eli kulkusuunnassa vasemmalle, Jim. Nyt alkaa Pohjois-Polkamme näkyä. Varo kareja. Käännä keulakuomoja soittamaan vettä kivikoiden välissä. Ja sitten katso sinne, missä on hyvä paikka laivalla. Sileää ja tasaista hiekkaa. Ei kohoavia, eli tuulen veden tasoittamaa. Nyt aletaan olla lähellä. Meillä on liikaa vauhtia. Tyrpuuriin. Paapuuriin. Siinä. Puri ei sivu saisi löysää. Ja nyt Jim luovaat. Vedät perässä tän niin jyrkästi kun ikinä pystyt. Se onnistui! Se onnistui! Onneksi olkoon, Hawkins. Sinä pääset rantaan. Niin ne asiat muuttuu, kun ehdot täyttyy ja määräajat umpeutuu. Antaa tulla sitten. Eipä ole Silverin opit menneet hukkaan. Ei ole ei. Pitää pelata aikaa. Varsinkin kun toinen vuotaa, niin ehtii vuotaa vähän enemmän. Pah! Nyt sinä olet kiiperissä. Sinä viilsit minua! Älä siinä rimpuile. Pois kun et pääse kuitenkaan jo vuodat, vaan enemmän. Tottahan se on, että maailma on epäreilu, Jim. Varsinkin pienemmillä ja nuorempia kohtaan. Kaikilla ei ole vanhemman vaistoa. He eivät tahdo opettaa tai auttaa. John Silverin sydän pehmeni ja hän alkoi sinua opettaa, koska tarvitsi itselleen jotain tekemistä. Ja
Minä? Minä en välitä pienemmin. En edes liian pidä lapsista. Aina viemässä huomiota. Aina kiellä. Aina huutamassa. Koskaan ei saa olla oma itsensä. Koska lapsi voisi järkyttyä, jos kuulisi jotain sopimatonta. Tiedätkö? Minä olen kuullut monta sopimatonta asiaa. Minä olen katsonut ystäväni ja vihollistani kaatua. Ja nyt minä aion nähdä, Jim Hawkins, kuinka sinä kaadut. Kai minä saan sanoa viimeiset sanat. Anna palaa mukseen. Ota tuppi! Swish, boing, bang! Ruumaan ja vähän äkkiä! Nyt heti! Sä oot ihan tyhmä! Ja sitten leiriin. Alkaa tulla jo pimeä. Toivottavasti Hispanialla saadaan vielä vesille. Eikä kuolleita ole liikaa. Jim Hawkins. Nyt käydään vai? No tule, se on kovin ystävällistä. Ystävällistä! Miksi en tulisi? Älkää nyt nuoren Hawkinsin takia noin kiittykö. Siinä on aina mukava yllätys vanhalle John Silver Raukalle. Oli urhea tervä päästäsi heti alusta alkaen, mutta tänne tuleminen yksin menee minulta yli horisontin. Minä olen aina pitänyt sinusta. Olet reipas, aivan kuin minä nuorena. Minä kun niin toivoin, että olisit liittynyt meihin ja saanut aikanaan omat mittavat osuutesi. Smollett on tuomittu, kun hylkäsit velvollisuutesi ja lähdit Lipettiin. Tohtori Livsey minun ankarasti sinua vastaan. Sanoi, että olet kiittämätön luuritus. Et voi palata enää omiensa luokse, koska he eivät halua sinua enää. Voit liittyä Silverin joukkoon. Mukavaa! Eli Smollett ja Livsey ovat elossa. Rauhoittukaa. Minä olen aina sanonut, että uhoamisesta ole koskaan mitään hyötyä. Jos minun palvelukseni miellyttää, niin mitä siinä? Sen kun liityt mukaan. Täytyykö minun siis valita? Kukaan ei painosta sinua ollenkaan. No jos minun täytyy valita, niin kai minun on oikeus saada tietää, miksi te olette täällä meidän leirissä. Kahankan jälkeen tohtori Livsey tuli meidän luoksemme neuvottelulipun kanssa. Hän sanoi, John Silver, te olette mennyttä kauraa ilman laivaa. Mennyttä kauraa? Ja no oltiinhan me muutama kuppi otettu eikä huomattu laivan katoamista. Siinä oltiin sitten tonttulauman laivan kumman hoopona. No me ehdotimme vaihtokauppaa. He saivat laivan, me saimme suojan ja ruokavarasta. Minä en tiedä yhtään, missä he menevät tällä hetkellä. Ai no, yhdesti tiedän. Redwood on matkalla pilviä hommaa. Mutta sehän on yksinomaan sinun syytäsi, kun jätit ystäväsi taistelussa. Siinäkin kaikki. Kaikki, mitä sinulle kerrotaan. Hyvä on. Kuunnelkaa te vuorostani sitten. Ei minä nyt niin tyhmä ole, etten tiedä mitä on edessä. Käy huonosti, jos en liity. Mä oon nähnyt aivan liian paljon kuolemaa. Teitäkin on tässä enää kourallinen plus papkaija. Ei ole aarretta, ei ole laivaa eikä kavereita. Teiltä meni koko touhu aivan penkin alle. Mutta siitä saatte kiittää minua. Kuka otti kartan majatalossa Billy Bonesilta? Minä. Mä olin omenatynnyrissä, kun sä ja isi Hans haitte lisää onnenritareita.
löytämään sitä omine neuvoineni. Mä taistelin isi Hansin kanssa ja se yritti tappaa mut. Mut mä voitin sen. Ja tekin yritätte tappaa mut. Ja siitä hyvästä, vaikka äiti onkin kieltänyt, teen näin. Mutta menneet pidetään menneinä. Jos säästätte mut, mun tappaminen ei teidän asemaanne yhtään auta. Todistaja hirsipun välttämiseksi voisi sen sijaan auttaa. Valitsette miten valitsette, mutta minä luotan siihen, että John Silver on ainut tolkullinen täällä ja kertoo tarvittaessa lääkäri Liveselle, miten otin kohtaloni vastaan. Pidetään mielessä. Ja nyt susta päästään! Hiljaa siinä! Kuka sinä luulet olevasi? Näpit irti Jimistä! Petturi! Hirttaköisi kiinnostaa enemmän kuin rooli kukkolevan rääpäleen nottuna. Meidän piti olla ne kukat, Silver. Meidän piti syödä hyvin. Haluaako joku teistä hullusta selvitellä välejään minun kanssani vai? Luuletteko tosiaan, että puoliksi maassa makaavat rompitynnyrit saisivat minut kumoon? Ottakoon hiekan peruskalta ja katsotaan minkälaisessa jamassa kohta olette. Jalkaa tai ei, olette mennyttä merirosvoa jokikin! Kukaan ei liikahdakaan. Juuri tuommoisia te olette. Ei teidän kannata tapella, vaikka kutsutte itseänne onnenritareiksi. Minut valittiin kapteeniksi, koska tiedätte, että olen joukon paras merenkävijä, johtaja sekä juonittelija. Ja jos ette kerta taistele, niin totelkaa edes saatiin. Minä pidän tuosta Hawkinsista. Hänessä on enemmän kuin teissä rotissa, joten näpit irti Jimistä. Neuvotelkaa sitten. Teillä onkin paljon puhuttavaa. Sinä olet puolen lankun mitan päässä kirjoituksesta ja kuolemasta. Minua aikovat heittää pihalle, mutta syteen tai saveen minä olen sinun puolellasi. Minä sitä suunnitellut en ennen kuin avasit suusi. Nyt minä olen sinun viimeinen vauhtisi. Eli peli on menetetty. Ei laivaa, ei kaulaa. Nuo tomppelit kokoustavat ja siitä ei seuraa mitään hyvää. Minä pelastan sinut, jos voin. Mutta vuoroin vieraissa pelasta sinä minut köyden päästä. Teen minkä voin. Kiinni veti. Sinulla on se laiva jossain. En tiedä miten siinä onnistuu. Hispaniola on sinulla. Ja Kirstu jossain odottamassa. Yhtä minä en kyllä ymmärrä. Miksi tohtori Livesey mulle sen kartan antoi? Senhän Piru vie teki. Siihen on jotain haudattavaa. Hyvää tai pahaa. Ja nyt ne tulevat. Antaa tulla. En minä pure, eikä neuvottelijalle pahaa tee. Kyllä minä säännöt tunnen. Musta lappu. Raamatusta revitty sinne. Itsepähän riitauduitte yläkerran kanssa. En se minä ollut. No kukas sitten? Sot. Älä nyt, Silver. Tämä mies on antanut sinulle neuvottelussa mustan lapun. Käännä se nyt vain ja lue. No mutta tietysti. Ja sillä tavalla. Viralla. Ja kauniilla käsialalla vieläpä. Pidä tilannetta varmaan jollain tasolla huvittavana, kun vitsailet siellä tuolla tavoin. Antaa tulla. Reilut havainnot. Ensinnäkin, sinä olet syy siihen, että tämä reissu on mennyt aivan mönkkään. Toiseksi, sinä päästit vihollisen ansosta. Kolmanneksi, et antanut meidän syökätä, kun vihollinen lähti ansosta. Neljänneksi, tuo Jim Hawkins! Siinäkö kaikki? Siinä on tarpeeksi. No minäpä vastaan näihin kaikkiin. Antaa tulla. Ensin. Te tiesitte mitä minä haluan. Aarteen huumaan ja vatsat täyteen putinkia. Kuka minua esti? Kuka asettui tielle? Te. Että teillä on otsaa syyttää minua epäonnistuneesta matkasta, vaikka te itse menitte minun suunnitelmaani vastaan.
alkaa ällöttää puhua. Ei mitään älyä tai muistia. Joku teidätkin on päästänyt perille. No, miten ne muut kohdat sitten? Ai seuraavatkin kohdat. Vihollinen sai lähteä, koska teimme reilun vaihtokaupan. Toinen heistä on lääkäri. Ja nyt te olette mielestäni kaikki kuoleman kielissä. Vai oletteko kanssani eri mieltä? Entä viimeinen kohta? Ai viimeinenkin kohta. Toi Jim Hawkins. Hän saattaa olla meidän viimeinen mahdollisuutemme. En ainakaan yhtään ihmettelisi. Niin pitkään kun hän on elossa, tohtori Livesey viitsii hoitaa meitä. Ettekä te minuakaan hengiltä halua, sillä minä olen ainoa täällä, joka osaa kyntää merta ja lukea karttaa. Ai niin. Meillä on aarrekartta. Mitäs siihen sanotte? Aarre! No johan muuttui ääni kellossa. Mutta miten aiomme päästä Aarren kanssa pois täältä? No jossainhan se Hispaniola tämän saaren rannalla on. Hetkisen etsimisessä menee, mutta ei se mihinkään katoa ilman poikaa. Minä löydän Aarte ja Peijakas vieköön minä eroon. Valitkaa kapteeniksi kenet haluatte. Mitäs seuraavaksi? Minä äänestän kapteeniksi Silveria. Minä äänestän kapteeniksi John Silveria. Minäkin äänestän kapteeniksi John Silveria. Minäkin äänestän kapteeniksi John Silveria. Ai! Sittenhän meillä ei ole mitään ongelmaa, eikö? Kun päivä valkenee, me haemme Aarteen. Sieltä se meidän laupias lääkärimme saatuukin. Huomenta vaan kaikille. Täällä ollaan niin kuin sovittiin. Hei Davidena. Aha, hei Jim. Katsotaanko nyt kuitenkin ihan ensimmäisenä näiden pikkumussukoiden haavat? Katsotaanko? Niin me katsotaan, juu. Pikkumussukoita? Niin, sinäkin olet yksi mussukka. Jim, mene hakemaan ulkoa jäänyt vesisanko. Ja ethän karkaa. En karkaa, lupauksen lupaus. Frank ja Sami on nukkuneet pois. Muilla on nyt haavat hoidettu. Sitten ei muuta kuin ruokaa, lepoa ja turhaa reippailua, niin muuta kohenee nopeammin. Ruumiit kannattaa kuitenkin siivota pois mahdollisimman pian. Tämä selvä. Poistukaa. Jim, minä luulen, että sinä olet kuollut. Olen ollut ihan saumarin huolissani. Nyt mennään vähän äkkiä. Ei, en minä voi. Minä tosiaan lupasin. He nuolehtivat heti perään, jos petän lupaukseni. Entä jos kuitenkin? Nuo eivät herätä luottamusta. Jim, missä vesisanko viipyy? Nyt on vain mentävä tällä. Lupaan, että kaikki kääntyy parempaan päin. Jim, hyvä on sitten. Me keksimme jotain. Ei vain Nino. Täältä tulee sangollinen vettä. Ja diili on yhä voimassa, kuten lupasin.
Näillä main meidän pitää siirtää suunta pohjoiseen. Missä suunnassa on pohjoinen? Tämä on huono idea. Täällä on pahat enteet ilmassa. Luurakohan osoittaa jonnekin? No mutta niinpä osoittaakin. Mutta hymyilee häijysti. Se on luurako, ei se sille mitään voi. Minä pidän tästä. Tuo on varmaan yksi Flintin 6 arkkukantaista, joka on jätetty tänne osoittamaan suuntaan. Eläviä meidän kannattaa pelätä eikä kuolleita. Nyt mennään. Vahvaa miestä arkua. Helppa, hei, ja rommia pullo. Kirstun kansi ja lasketaan. Helppa, hei, ja rommia pullo. Siinä makaa, missä luotaan ja rauhaa. Helppa, hei, ja rommia pullo. Sen edestä on moni on jo. Helppa, hei, moni on jo Nyt on pakko sanoa, että minuakin hirvittää. Ehkä se on kummitus. Pahempaa, se on aave. Ei, se on kaikista kamalin itse. Hissimusiikkia! Hissi. Mikä se semmoinen on? Se sana on hiisi. Hiisi, ymmärrätkö? No, hiisimusiikkia sitten, mutta vainaista se laulaa. Rauhoittukaa. Joku aivan varmasti vain pilailee meidän kustannuksellamme. Voisiko olla, että vanha Ben Gunn on selvinnyt kaikki nämä vuodet ja kuukaudet? Ben Gunn? No sitä me ei pelätä. Ei niin paha! Ei toden totta. Meitä odottaa rommi ja rikkaudet, joten mennään. Antakaa kartta. Kartan mukaan aarteen pitäisi olla jollain näillä mailla. Jossain tuolla. Hei, siellä on jotain! Käykää hakemassa! Mikä se on? Se on aarre! No niin, tulkaa jo äkkiä! Ei tässä ole koko päivä aikaa! Vauhtia! No niin! Aarre, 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 aarre! Silver, sinä juonit jotain. Enkä minä pidä siitä. Mistä sinä puhut? Arkku on tyhjä. Tajuatko? Typötyhjä. Nyt teidän kahden käy kyllä harvinaisen kalpaten. Älä viitsi, Silver. Minä olen niin odottanut tuon Jim Hawkinsin päivyyden päästämistä! Ben Gunn, ilmielävänä. John Silver, minä olen odottanut sinun päästämistäsi päiviltä. Ben Gunn, et voi. Me tarvitsemme häntä laivan kanssa. Hei, pitäisikö sinun Silver päästä Jim tuosta köydestä, jotta voisimme sitoa sinä Jimin sijaan sinut? Mitä sinun? Anna tänne se. En luota Silveriin. En niin hetkäkään. Siinä teet fiksusti, Ben Gunn. Kehut eivät auta sinua nyt. Ole sinä vain hiljaa. Ojasta aulikkoa. Tosiaan. Mitähän meille nyt tapahtuu? Niin, mitä on meille merirosvoparoille nyt tapahtuu?
Sen kun ammutte tähän paikkaan. Mie en tahdo elää tietäen, että hirttosilmukka odottaa minua. Jos välttämättä vaadit. Voi, älkääs nyt te lähdette mukaan auttamaan Aarteen kanssa. Aarre, se on yhä olevassa. Kyllä, ja me tarvitsemme apua sen kanssa ja merenkäynnin kanssa, joten Venkaan me emme voi päästää heitä päiviltä. Ei, että Silveristä enää näyttäisi toivovankaan. Aarre, se on yhä jossain. Aarre, päivittää mammana! Hyvää päivää, Jim Hawkins. Kapteeni Smollett, olet ihan elossa! Niin olen, mutta otin vähän osumaa. David on hoitanut haavaani hyvin, mutta minusta ei ole kantamaan mitään. Vuohet eivät suostu kävelemään omin jaloin. Jim, sillä aikaa kun Ben on viettänyt täällä 3 vuoden päivät, hän on löytänyt Aarteen. Puoli vuotta etsin, kunnes löysin kaverin maasta. Otin sitä vaatteet ja vaihdoin omieni tilalle ja se näytti minulle oikean suunnan. Sitten eräänä päivänä lapion kärki kilahti kirstun kanteen ja tässä sitä ollaan rikkaita. Niin. Ja nyt me voimme kantaa Aarteen yhteisvoimin laivaan. Laiva on pohjoispoukamassa. Autas vähän, David. Kiitos. Ja nyt me kannamme Aarteen laivaan. Niin kannamme. Reipasta tahtia! Siinä se on! Hispaniola! Mutta ei enää hiekalla. Nousuvesi on nostanut sen hiekalta kilmaan poukamaan. Nyt menneen vähän äkkiä, nyt se karkaa. Nyt se arkku tänne, ja te roistat teidät teletään tyrmään matkan ajaksi. Ei ettei toipilaat muuta voistakaan kun koittaa kerätä kuntoon tänne sieltä. Ja nyt me lähdemme kotiin. Ole hyvä, Alexander. No niin kaikki. Tässä tarvitaan nyt kaikkea apua, jos haluat päästä kotiin. Ihan kaikki sen. Onko selvä? Purjet auki. Nyt mennään. Purren kiitämään. Hoja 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 Hispaniola nimeltään. Hoja hoja Se aallot auto kuin vettä vaan, ei laivaa vertaista olekaan. Et löydä laivaa vertaista, hoja hoi jallera. Aarre on laitettu tasan reppuin osinkojen mukaan. Mahtavaa. Kiitos, Grace. Minä olen velkaa John Silverille. Minä lupasin, että jos hän pelastaa minut, niin minä hänet. Ja sen hän tosiaan teki. Lupaus. Sitä paitsi olen nähnyt jo aivan tarpeeksi kuolemaa yhdelle reissulle. Maata näkyvissä, kaupunki, katuja, ihmisiä. Siinä vasta uljas näkyy. No, älä nyt satamaan minä tarkoitin, mutta olet sinäkin. Haista
Ruoka tuoksuu tänne asti. Patonkeja, leipää, juustoja, vaikka mitä. Hetkonen! Mitä? John Silver jollassa peppuselässään. Nyt minä ammun tuon räkäleen. Oho! Kiitos. Voi ei, Vengan. Minä olen niin pahoillani. Siellä se pakenee. Soutaa kovaa vauhtia. Yksi reppu mukanaan. Ei hätä ole tämän näköinen. Kuinka niin? Kyllä sillä yksi reppu on. Se on se, missä on ne pienimmät hilut. Pääsimme John Silveristä erittäin halvalla eroon. Hän aloittaa varmaan Sabrinan kanssa jossain hyvin kaukana alusta. Niin, hän todennäköisesti aloittaa uuden vaiheen uudella nimellä uudessa elämässään. Mitä sinä mietit, David? En kummempia. Elämänkirjan tulevia sivuja vaan. No, nyt ohjataan tämä Hispanialla satamaan, eikö se joo? No niin, kaikki paikoilleen. Emme haluta törmätä laituriin. Emmehän. Äiti! Jim! David! Äiti! Me päästiin saarelle kuten luvattiin ja me löydettiin aarre! Mutta siellä oli Vengan! Se oli ollut 3/1 siellä saarella ja se oli löytänyt aarteen. Nyt se lähti omille neuvoille, mutta se sai sen oman osuutensa. Ja John Silver, se sousi pakoon. Ja merirosvot, ne viedään oikeuteen! Jim, mitä sinä? David! Kyllä, matkassa oli mutkia. David Livesey, oletko sinä saattanut minun Jimini vaaraan? Äiti, älä! Äiti, katso! Mitä minä oikein katson? Ei ketä, vaan mitä. David on löytänyt itsellensä uuden... Syvälläpä nyt vielä innostu. Voi olla, että kapteeni Smollett haluaa jotain ihan muuta tulevaisuudeltaan. Kapteeni Smollett? Abigail, sinä olet parantumaton. Hän saattaa haluta ihan erilaisen elämän kuin mitä minun kanssani voisi viettää. Hyvää päivää. Te lienette Abigail Hawkins. Admiral Benbowin omistaja, mestari, emäntä ja kuningattaren tytärkaudessa aikaisemmin palvellut. Kyllä vaan. Minä tykkään. Hyvää päivää vaan teille. Kapteeni Alexander Smollett. Hauska tutustua. Vastatin juuri vankimme virkavallalle ja kuittasin myös Hispaniolle takaisin ja nostin palkan. Ja no, meillähän on reput selässä. Niinpä näyttää. Onko aarre? On. Nyt mennään erittäin pehmein askelin. Emme halua herättää kilinää. Hei, Alexander. Mitä sä seuraavaksi aiot? No, ajattelin jättää merenkäynnin ainakin toistaiseksi, kun tässä reissussa oli ihan liian paljon jännitystä. Ja rahatkin on sen verran, että aikainen eläke olisi mahdollinen, jos vain jaksataan mitään tekemistä. Ei teillä olisi mitään ideaa, miten saisi ajan parhaiten kulumaan. Mainitsitte majataloni Admiral Benbowin. Älä välitä julmasta Abigailista laisinkaan. Alexander yöpyi minun luonani eikä maksa öistään majatalossa. Samalla joutui ilmaiseksi työvoimaksi. No tuosta ideasta minä kyllä pitäisin. Jos sen vaan olisi yhtään haitaksi teille. Et ollenkaan. Oikeastaan haluaisin todella mielelläni, että siunaisit meitä läsnäolollasi hyvin pitkään. Minä ainakin olisin valmis sellaiseen. Haluaisitko sinä muuttaa luokseni, Alexander? David, kyllä minä haluaisin. Äiti, anna käsi. Nyt sinun täytyy kertoa minulle kaikki. Meillä on hyvin kotimatka-aikaa. Mielellään kaikki mehukkaat yksityiskohdat.
ollut sinua niin ikävä. Niin minunkin sinua, Jim. Sillä sä olet mulle rakkainta maailmassa. Nyt mennään kotiin. Minä haluan tylsistyä. Ethän levolle käy. Ole rohkea sydän, vaikka yöt ennättäy. Ole rohkea sydän, ole rohkea nyt. Omaa ääntäsi kuulee, ei se ole särkynyt.